kun voittajien kanssa sovitaan näistä kahveista, niin sittenhän siellä aina myös kysytään, että onko jotain toiveita tarjoilujen suhteen. Ja sellainenkin tapaus oli kerran, että voittaja oli sitten ihan erikseen toivonut, että saisiko hän paprikaleipiä. Ja sehän onnistui. Eli tämä ehkä kuvastaa suomalaista voittajaa. Ei tarvitse olla aina champagnea ja ilotulitusta, vaan ihan tämmöiset pienet jutut on heidän mielessään.